Pekka Koskela ja Kuortaneen Olympic Training Center. Siinä on kova parivaljakko. Kyllä. Mitä kuuluu? Ihan hyvä kuuluu. Harjoituskausi on alkanut kuntoutuksella tänä vuonna. Mitä varten kuntoutuksella? Eli tuossa on nivustyrä leikattu 2 viikkoa sitten vapunaattona. Ja nyt sitä sitten vähän pitää kuntouttaa, mutta yllättävän nopeasti on päässyt jo. Vähän treeniä, parempiakin treenien merkeissä sitten etenemään. Vammat kuuluu huippu-urheilijan arkeen, siitä ei mihinkään pääse. Oliko tämä pitkäaikainen vamma ja kuinka vakava? Haittaako tulevaa kautta? No ehkä mieluummin juuri mennyttä kautta saattoi vähän haitata, että nyt jälkeenpäin pystyy ehkä sitä arvioimaan subjektiivisemmin ja objektiivisemmin sitä, että miten se motorista haittaa sitten ehkä aiheutti, mutta ei se tule vaan tietysti vaikuta, että alkukesä menee vähän eri merkeissä kuin normaalisti, mutta kyllä mä näen, että peruskuntokaudella pystyy sitä määrää pyörittämään siinä ihan yhtä lailla kuin ilmakin leikkausta. Pikaluistelija ei paljon luistele kesäharjoittelussa. Mitä pikaluistelija kesäharjoittelu pitää sisällään? No siellä on pyöräilyä ja voimaharjoittelua tässä aluksi ja kyllä sitten yllättävän paljon käydään rullaluistelemassa kuitenkin. Että lähelle lajia? Joo, se on. Ja sitten vähän tuota kuivaluistelua. Ne on niin sanottuja imitaatioharjoituksia, eli tehdään sitä asentoharjoituspohjaa sinne, että syksyllä ollaan heti valmiita ja sitten koviin toimiin jäällä. Tänään julkistettiin Kuortaneen Olympic Training Centerin top team. Olet yksi sen jäsenistä. Kyseessä ryhmä todellisia huippu-urheilijoita, mitalitaso-urheilijoita tästä Kuortaneen ja Etelä-Pohjanmaan lähiympäristöstä. Mikä on sun omassa ajatusmaailmassa niin kuin tärkein vaikutus tällaisella huippu-urheilijoiden yhteisellä ryhmällä valmennuskeskuksen yhteydessä? Kyllä se cross-talk-ajatus ja se semmoinen ilmapiiri, että ollaan yhteisöllinen porukka ja vertaistukea tavallaan sitten löytyy myös sieltä. Eli se huippu-urheilija ajatusmaailma on välillä hyvinkin normaalista meidän ikäisistä ihmisistä ehkä poikkeava. Ja sitten sieltä löytyy semmoisia yhtymäkohtia ja ehkä sitä urheilun treenaamisen motivaatiota ja arviointia sieltä sitten voi peilata oikealla lailla, kun on tämmöinen porukka samanikäisiä tai eri-ikäisiä huippu-urheilijoita. Ryhmässä on semmoinen reilu tusina urheilijoita useista eri lajeista. On naisia ja miehiä, on vähän vanhempia, kokeneempia urheilijoita, vähän nuorempia urheilijoita. Sä pystyt varmaan niin kuin menestyneenä ja kokeneena urheilijana paljon antamaan. Mitä sä voit oppia nuorilta? Semmoista ennakkoluulottomuutta ja tietysti näyttämisen halun kautta sen ikäisinä nuorina parikymppisinä, niin se energian määrä on ihan mahtava päivittäisessä tekemisessä ja se oikeastaan ruokkii niin kuin kokeneempiakin urheilijoita mun mielestä nimenomaan yksilöpuolella. Eli saadaan niin kuin tämmöisiä joukkueurheilun etuja ja hyötyjä ja sitten yksilöurheilun harjoitteluun. Pekka Koskela, kiitoksia haastattelusta. Kiitos. Ja onnea tulevan kautta. Kiitti.